Ja tervetuloa ravintolamaailman ekan kauden viimeiseen jaksoon, jossa mulla on ilo ja kunnia saada vieraaksi Saku Klinga Goose-baarista. Tää pieni ja piskunen huippusuosittu pastaravintola Erkin kadulla muutti ainakin mun kulinaarista maailmaa tosi paljon Helsingissä, koska se toi aimo annoksen sellaista ihanaa, värikästä, oman näköistä meininkiä. Ja olikin tosi kiva tutustua Sakuun tämän haastattelun yhteydessä ja kuulla koko Goose-baarin syntyhistoria, missä on vaikka mitä mielenkiintoista. Joten ei muuta kuin antaa Sakulle puheenvuoro ja toivottavasti viihdytte mukana. Ravintolamaailmassa mukana Perho liiketalousopisto. Tsekkaa lisää perho.fi. Saku, terve ja tuloa tänne Ravintolamaailman podcastin pariin. Kiitos. Tosi kiva, kun saa olla messissä. Joo, hienoa, että olet täällä näin. Joo. Teidän rafla on ollut mulle sellainen niin kuin iloinen yllätys, koska se jotenkin edustaa sellaista uudenlaista meininkiä ja yrittämistä ylipäätänsäkin Helsingissä. Okei. Ja Okei, kiva kuulla. Niin haluatko kertoa vähän niin kuin sun omaa taustaa, että miten sä oot päätynyt ravintola-alalle ja niin kuin mikä sun rooli on ja miten sitten lopulta toi Goose syntyi? Niin lähdetään tästä vähän niin kuin alusta, että miten sä oot päätynyt ylipäätänsä niin kuin rafla-hommiin? Joo, no mähän on täällä Helsingissä aina ollut ja asunut ja syntynyt ja mä oon ihan lukiotaustasta ja mä olin itse asiassa pitkää niin kuin jalkapalloilija ja koen olevani edelleen pelaaja, jossa pitkään piti olla mun niin kuin ura, mutta siinä ei sitten ihan riittänyt rahkeet ja mä menin niin kuin yliopistoon sitten tuossa lukion jälkeen ja menin itse asiassa opiskelemaan kauppatieteet. Se oli vähän sellainen juttu, kun ei oikeasti tiennyt siinä vaiheessa, vaikeahan silloin tietää, että mitä niin haluaisi duunaa isona ja silleen, niin helppo mennä sitten niin ajatuksella nähdä se vaivaa ja mennä sitten hyvään kouluun ja näin. Ja yeah. Sitten mä siinä jossain tokan 3. vuoden aikana sit siinä tajusin, että se ei niin kuin ole yhtään mua varten ja jotenkin rupesi tuntua puiselta ja sitten on myös aika vaikeat kouluja tietysti niin kuin pärjätä silloin, jos se ei ihan motivoi, jos se ei ihan nappaa. Ja sitten mulla oli siinä vähän sitten etin, että mitä olisi niin kuin kiva sitten tehdä. Ja mä vähän innostuin itse asiassa niin kuin pizzoista. Et se oli joku lentomatka, mä olin lentämässä jonnekin ja sitten mä luin sitä yhtä pizzakirjaa, itse asiassa on Luca Platanian ja Saku Tuomisesta pizzakirjaa. Ja ne oli jotenkin makeasti mun mielestä kirjoitettu siitä niin kuin pizzan tekemisestä kaikkea. Sitten mä sanoin, että ei vitsi, että tämähän on niin kuin, että mähän menen sitten niin kuin pizzeria duunia. Mä olin ollut sitä ennen opiskeluohjelma niin kuin lihatiskillä ja sitten mä lähdin hakemaan eri pizzerioihin sit stadissa ja mä pääsin eka niinku pizzariumiin, kukaan muu ei niinku siinä kohtaa, mut hylättiin aika monesta paikasta. Pizzarium otti mut sit vastaan siinä ja olin pari viikkoa siellä ja sit pääsin sellaiseen kuin Linko siinä Töölössä, jos mä olin sit pidemmän aikaa ja siitä se oikeastaan lähti sit niinku niiden pizzojen tekemisestä. Lähti sitten se kokkiura, että mitään kokkikoulua mä en ole ikinä käynyt, että mä oon ihan tälleen niin kuin itse sit työssä oppinut ajan kanssa sitten asioita. Joo. Mutta mielenkiintoista. Miten Goose-baari, onko se niin kuin italialainen, miten sä näet sen, minkälainen rafla, mikä se nimikin voisi olla, paraten kuvata sitä? Tämä on tosi vaikea ehkä määritellä silleen, että siis onhan siinä tosi paljon italialaisia vaikutteita. Se alkuperäinen idea oli ehkä aika paljon jopa tietyllä tavalla rennompi kuin mitä se on nykyään, että se piti olla vähän enemmän ehkä sellaista niin kuin pastaa ja bissejä tyylisesti. Joo. Niin kuin se tietysti se nimikin antaa vähän ymmärtää. Mutta mä sanoisin, että se on ehkä yhdistelmä sellaista niin kuin italialaista, sit siinä on paljon vaikutteita esimerkiksi niin kuin Lontoosta ja sitten ihan niin kuin siis pohjoismaalaisia, mä oon aina fiilistellyt myös sit tällaista niin kuin vähän tällaista Nordic keittiön meininkiä, että vähän tietyllä tavalla ehkä yhdistelmä sellaista niin kuin Etelä-Eurooppaa ja sitten
Suomea ja tätä meininkiä, Joo. että jotenkin ehkä sellaista, mikä sitten niinku käy järkeen, tai sellaista, mitkä maut sitten niinku itselle käy järkeen. Että... Niin, että siinä on se oma twisti, ja mun mielestä se siitä tuleekin hyvin läpi, ja se on ehkä tärkeää, mun mielestä. Mä saan kiinni hyvin tuosta lontoolais-vertauksesta, koska siellä mun mielestä ne, niin kuin, mä en pitkään aikaa siellä käynyt, mutta mä oon aika paljon seurannut sitä Lontoon ruokaskeneen, niin siellähän on, niin kuin, on tosi sellaisia tiettyjä, että on niin kuin, jotka on tosi tarkkaa, vaikka sanotaan turkkilainen tai italialainen tai ranskalainen ravintola, mutta siellä on tosi paljon sellaista, joka näyttää vaan niin kuin heiltä, sen tekijältään. Niin se tulee tavallaan mun mielestä Goose Bars. Miten se muuten lausutaan? Guuseksi me sitä sanotaan. Guuseksi, okei. Okay. Guuse, joo. Siis kaikilla on oma tapansa sanoa se, ja se on fine. Me aina naurattaa. Sillä on aina erilainen, mutta se Guuseksi me sitä sanotaan. Se on ehkä suomalaisen suun niin helpoin. Siistiä. Miten se projekti sitten siitä eteni tavallaan, että sä olit siellä pizzamestoissa ja sä sait sieltä niinku kipinä siihen keittiötyöhön. Tuntuuko sinusta siltä, että se keittiössä oleminen on sulle luontevaa ja kivaa? Joo, siis niinku just tää Linko Pizzeria, missä mä itse asiassa tapasin sit mun entisen yhtiökumppanin Kaisan, kenen kanssa me kun se perustettiin, niin siellä jotenkin sit kun mä menin sinne, niin ihan tuntui silleen, kun olisi uusi elämä jotenkin alkanut, että miten niinku sellainen tiivis se porukka oli, ja mulla on edelleen niinku monta ystävää siitä paikasta, ja se jotenkin sytytti ihan sit silleen, että oli niinku, tuntui, että se työnteko oli tosi kivaa, ja sai niinku uusia ystäviä ja sellaista, että sitten me itse asiassa Kaisan kanssa sit hetken aikaa sitä Linkon keittiöä vedettiin sitten siellä, ja lähdettiin siitä sit hetkeksi aikaa eri suuntiin. Mä kävin sitten, mä itse asiassa yritin päästä Lontooseen duuniin, mä halusin ulkomaille sinne, mutta mulle ei ihan riittänyt. Mä olin tehnyt sitten vaan pizzaa, niin sitten mä en oikein huolittu niihin bistroihin, mihin mä halusin, ja niin menin tonne Venttuunoon, joka oli siinä Korkeavuoren kadulla. Siellä oli Simo Harrivaara siihen aikaan keittiömestarina, tosi kiva tiimi. Ja siellä tehtiin myös pastaa ja paljon kaikkia bistrojuttuja. Siellä musta tuntuu, että oppi sit niinku oikeasti kokkaamaan enemmän. Et siellä oli niinku tosi kiva se keittiö vetävä tiimi, että siellä oli Janne Herpola ja Joona Lehto ja kumppaneita ja oppi niinku tosi paljon. Ja sitten siitä tavallaan jotenkin se ehkä aina oli ollut mulla niin kuin takaraivossa, että olisi kiva, että olisi se oma mesta. Ja tietyllä tavalla jonkunlainen mielikuva siitä, että se olisi niin kuin Kaisan kanssa kiva perustaa, koska meillä oli aina oltu niin kuin tosi hyviä ystäviä alusta asti. Näin, niin sitten me sitä jotenkin ruvettiin siinä brainstormaan ja vähän jopa nykyään ihan hämärän peitossa, että miten se prosessi siitä niin kuin lähti, mutta pitkä kartonkirulla meillä oli niin Kaisan kämpän lattialla, mihin me ruvettiin piirtää aikajanaa ja mitä kaikkea pitäisi tehdä ja niin kuin mihin aikaan mitäkin pitäisi saada aikaiseksi ja näin. Ja sitten niin kuin pala palalta se lähti sitten niin kuin lutviutumaan. Että. Vielä ehdit aloittaa heti elokuussa tai joustavalla aikataululla. Opiskele ravintola- ja catering-alan perustutkinto ja valmistu kokiksi tai tarjoilijaksi Perho-liiketalousopistossa. Hae nyt osoitteessa perho.fi. Siistiä. Kyllä se, ja varmaan niin kuin yhdessä tekeminen on ollut sillä niin kuin kanssa avainasemassa sit siinä, että se on niin kuin mahdollistanut sen, että koet se silleen, että se on niin kuin nimenomaan sen niin kuin, että siinä on pystynyt pallottelemaan ihmiset tuomaan omia niin kuin inputteja ja sitten tavallaan. Kyllä, ehdottomasti, että ei niinku, se jotenkin se fiilis, kun pääsee niinku, tavallaan niinku, jonkun kanssa miettii sitä, että mitä tehdään ja näin, niin ei yksin ainakaan minä en pystys enkä haluaiskaan niin kuin
ravintolaa pyörittää tai perustaa tai sillä tavalla, että on se sellainen sosiaalinen, niin kuin, tässä on kuitenkin arkea elämää, mistä sitten niin kuin, saa ne nautinnat, kun ne pystyy jakamaan muiden ihmisten kanssa. Että. Joo, siistiä. Miten teillä sitten, jos se prosessi niin kuin eteni siitä tavallaan siihen, että sä sanoit, että kirjasitte alas niitä kaikkea tavallaan, että mitä to-do-listalla olisi, niin esimerkiksi sanotaan sellainen tärkeä asia kuin lokaatio, niin miten te päädyitte sinne Eerikin kadulle? Meillä oli just silleen, että meillä oli niinku kaikki aika pitkälle mietittynä, ja sitten meidän piti löytää se lokaatio, mikä on niinku vaikea. Se on tosi vaikea, koska ravintoloissa on tosi vähän sellaisia niinku ravintolatiloja tarjolla, mistä sä voisit ikään kuin vaan valita itselle sopivan ja pistää homman käyntiin, vaan ne on useimmiten sitten niin kuin myydään liiketoimintoja tai silleen ikään kuin, että pitäisi olla aika paljon rahaa, mitä meillä ei silloin ollut ja näin, että pääsisi ikään kuin niihin liiketiloihin. Että se oli aika sellainen tuskallinen prosessi, että me sitten muun muassa jaettiin, niin kuin, mikä tuntuu nyt jopa vähän härskiltä, mutta me printattiin sellaisia niin kuin flyereita, missä oli meidän puhelinnumerot ja niin kuin, että jos tämä ravintola haluaisi myydä tai niin kuin ei jaksakaan pyörittää enää tätä, niin me voitaisiin tulla tähän. Ja sitten me jaeltiin niitä tuolla ympäri Punavuorta ja Kallioa ja Töölöä ja Kamppia. Ja sitten ei sieltä sit oikein kukaan meillä mitään ikinä vastailu, mutta se oli ihan. Siinä ehkä tajus parin ekan kerran jälkeen, että niitä on vähän helpompi pudotella postiluukusta, kuin viedä suoraan sinne omistajan käteen, että tässä olisi tällainen lappu. Mutta joo, sitten meillä kävi siis, me asuttiin Kaisan kanssa, meillä oli molemmilla kämpät tässä niin kuin Kampin seudulla, ja me oltiin kävelty siitä Tatabaari ohi paljon. Ja me joskus fiilisteltiin, että tossa olisi niin kuin aika kiva silleen vänkyrä, tollainen, ja sopivalla tavalla vähän silleen, että me ei ikinä haluttu mitään niin kuin keskuskatu boulevardiravintolaa ihan myös budjettimielessäkään, että me tajuttiin, että ei meillä on niin kuin, että se pitää olla jotain, mihin myös on sit varaa ja me ei oltu ikinä käydä sen sisällä, mutta se oli makeen näköinen siitä ulkoota ja sitten Kaisa oli jossain Dösässä, se oli selannut siis tori.fiitä ja sitten se oli niinku se rafla oli tavallaan myynnissä siellä torissa. Ja sitten Kaisa laittoi mulle siitä tai soitti tai laittoi viestin, mä enää muista, että nyt huutokaupataan tuolta noin meidän mestaan. Ja sitten me lähdettiin siitä niinku, sit kaivelemaan ne puhelinnumerot, mitä siellä sitten oli, että päästiin siihen kilpaan mukaan ja silleen me niinku tohon sit päädyttiin, onnistuttiin sitten niinku voittamaan se kilpa siitä paikasta. Okei, hienoa. Onko se niinku, ja sitten siinä oli tosiaan, ne oli pitkään ollut siinä, ja sitten oliko se niinku sit se vuokralla se mesta, vai onko se niinku tavallaan, oliko siinä se liiketila kanssa sit samassa, niinku, mikä siinä kaupattiin? Ei tarvitse kertoa. Se oli tavallaan liiketoimintaa ja sitten niinku tietyllä tavalla, että yleensä noin vuokrasoppari siirtyy tai jotain tällaista. Joo, juurikin näin, että päästiin sitten siihen tavallaan, niin kuin, mutta tietysti sitten oltiin perustamassa omaa ravintolaa kuitenkin, että se niin kuin, mutta noita ravintoloita just kyllä niitä kaiken maailman eri paikoissa tavallaan sitten tiloja ja noita, että ne ei ole kovin niin kuin kerättynä yhteen paikkaan tai yhteen niin kuin silleen, että jos joku haluaa ravintolan perustaa ja etsii tilaa, niin ei ole kovin selkeät katalogia mistä voisi vaan sitten browsailla, vaan varmaan monet sitten kuulee vapaista tiloista ihan niin kuin suullisesti tai joku osaa vinkata tai jotain vastaavaa, että joo, se on ehkä se haastavin prosessi, mä sanoisin tollasessa. Että. Niin, mutta eikö se ole jännä, että tavallaan teillä oli kuitenkin tullut se intuitiote siitä, että hei, että me asutaan täällä, me digataan tästä huudista, ja tossa on niinku vänkeä niinku oman näköinen meininki,
ja sitten tavallaan se niinku tulee just se mesta esiin. Että tavallaan, että on niinku, mä en tiedä miten paljon sä niinku koet, että siinä on ollut sellaista, niinku, että tää on niinku meant to be jotenkin. Että... Joo, siis ihan todella paljon sellaista, niinku, että tähdet osuu kohdilleen ja on osunut monessa muussa asiassa meidän kohdalla, mutta varsinkin tossa, että joo, ja miten hyvin se paikka sopii meille niin kuin tiluksineen ja kaikkineen muutenkin sitten, niin koska tosi hyvä tuuri, hyvä tuuri. Mutta siinä on varmaan ollut myös sitä, että jos te olette suunnitellut sitä, niin näet sä sillä, että se mitä te olette vähän niin kuin ehkä käyttäette sanaa manifestointi, mutta että se mitä te olette silloin siinä on piirtänyt silloin niin kuin projektin alussa sinne kartongille niitä suunnitelmia, niin tuliko siitä tavallaan niin kuin, tuliko siitä sellainen siitä mestasta sit lopulta, niin kuin, mitä te olette visualisoinut mielessänne silloin alussa? Se oli niin kuin mä sanoin tuossa vähän aikaisemmin, niin se tavallaan oli se ajatus, niin kuin, se lähti paljon rennommasta liikkeelle, että meillähän oli lounas, oli silloin, me oltiin 6 päivää viikossa auki ja se oli ehkä enemmän tavallaan se ajatus sellaista niin kuin sen pastan niin kuin myymistä ja ei me jotenkin ehkä niin kuin osattu miettiä sitä pidemmälle. Et me vähän ajateltiin myös, mikä on sille jälkikäteen ajateltuna naiviin. Me ajateltiin, että me mennään sinne ja meillä on tämä niinku juttu ja me tehdään tavallaan parhaamme siinä. Ja kyllä me sitten keksitään ne keinot ja ne ajatukset siitä, että mitä se pitää olla niinku siitä eteenpäin. Mutta sanotaan näin, että todellakaan me ei ajateltu, että se olisi vaikka tämän kaltainen, mikä se on nykyään, niin ei me niin kuin, se on muuttunut siitä alusta ja kaikesta se on joka vuosi muuttunut niin kuin tosi paljon se ravintola, ihan niin kuin myös sen tiimin mukana, jota meillä on ollut siellä, että se meidän niin kuin porukka henksu siellä niin vaikuttaa siihen mestaan niin kuin todella paljon koko ajan, että se ei ole ikinä ollut pelkästään niin kuin minä ja Kaisa, vaan ne niin kuin ihmiset sit siinä, että miten sä koet, että ne on niinku... Sano vaan. Niin oli sitä sanomassa, että se henki ehkä, mitä me niinku siihen haluttiin siitä, että se on sellainen korttelipaikka, mihin sitten niinku kortteliasukkaat ja meidän ystävät ja ketkä sen kokee omakseen, niin löytää siitä sellaisen mukavan kotosan paikan, niin se siihen tietyllä tavalla taltioitu, mitä me alun perinkin siihen niin kuin haluttiin, että siinä mun mielestä me ehkä onnistuttiin hyvin. Mutta sillä, että tuossa kuulee sen, että teillä on ollut niin kuin vahva usko siihen omaan tekemiseen ja omaan juttuun, ja vaikka sitten on ollut tavallaan kysymysmerkkejä ilmassa, niin niistä ei ole silleen, niitä ei pidetty niin kuin piruna siellä seinillä sillä, että on vaan niin kuin uskottu, että se niin kuin tulee natsaa ja aset tulee järjestyä. Joo, siinä on ehkä niinku sellainen tietyllä tavalla, että kun me ollaan kuitenkin Kaisankaan oltu aika raakileita, me ollaan myös kuitenkin nuoria, kun me ollaan se perustettu, niin ei ole just ehkä osattu pelätä kaikkia niitä mahdollisia ongelmia, mikä on sitten taas tehnyt sen, että on lähdetty siihen projektiin ja sitten kun ne ongelmat on tullut vastaan, niin sitten siinä kohtaa ei ole enää mitään muuta vaihtoehtoa kuin tavallaan selvitä niistä ja handlata ne tilanteet. Mutta sitten ehkä pidemmällä kokemuksella, isommalla kokemuksella osaisi pelätä asioita enemmän, mikä niin kuin tietysti projektin alkuvaiheessa ehkä tekisi sit sellaista niin kuin varovaisuutta jossain asioissa, mutta me mentiin niin kuin aika silleen, ehkä ajateltiin alusta asti sillä tavalla, että no, jos tämä ei toimi ja täällä ei käy ketään, niin me painetaan 2 täällä aamusta iltaan ja vähintäänkin se riittää todennäköisesti. Niin se oli ehkä se niinku turva, mikä meillä oli, että me pystyttiin kumpikin luottamaan siihen, että no kyllä se toinen ihminen on mun kanssa täällä painamassa sit, jos asiat menee huonosti. Että. Joo, just näin. No mutta se on kyllä arvostavaa ja kyllä mun mielestä tuossa on just toi niinku,
naivisuus ehkä tässä tilanteessa on ollut niin kuin myös blessing, että sitten on niin kuin tehnyt niitä rohkeita päätöksiä ja tavallaan ei miettinyt liikaa niitä uhkakuvia tai muut. Että. Joo, kyllä se niin kuin, välillä, no se on niin paljon erilaisia tilanteita ja tyyppejä, tekijöitä tietysti, että pölmöä sanoa, että kannattaa naiivisti lähteä tekemään, se ei todellakaan ole, niin kuin, se ei todellakaan ole se ehkä viesti, mutta se jollain tasolla, että vaan lähdettiin tekemään siinä kohtaa ja repästiin se laastari, niin se toimi meille, että tietysti siinä on myös mukana se valtava vaivan näkö, että ei pidä unohtaa niin kuin sitä, että se vaatii omistautumisen ja se vaatii sen vaivan näön, että ei voi myöskään lähteä sitten tekemään ja tehdä liian vähän hommia, että silloinhan se ei toimi, että sit pitää myös pystyä sitoutumaan sen työntekoon. Että. Joo, se on kyllä tärkeää ja sitten tavallaan siinä ravintoloitsijan työssä just se, että se on niinku sitten niinku tavallaan vie kaiken ajan sit ja etenkin niinku alkuvaiheessa, niin se on sellainen kyllä tärkeä viesti kyllä kaikille, jotka niinku haaveilee omasta raflasta, että se on niinku, että se, että voi itse ottaa lungisti, niin siihen yleensä menee aika pitkään, että se tavallaan se vie sellaista niinku alkuun, että siihen pitää pistää tosi paljon itsensä likoon. Niin, varmasti joku, joka on perustanut ravintolaa ja perustaa toisen, tai on just sitten vaikka ravintoloista 20 vuoden, 15 vuoden kokemus, niin pystyy tekemään ehkä niitä asioita vähän kivuttomammin tietyllä tavalla, mutta sitten niinku, sit tietysti mitä siinä alkuvaiheessa, mitä niin kuin, jos on ensimmäinen ravintola näin, niin sieltä on tosi vaikea olla aluksi pois. Joo, on tosi vaikea olla tekemättä tietyllä tavalla niitä hommia koko aika, elämättä sitä elämää, kun siinä on koko elämä kiinni. Niin. Ja kyllä. Miten sä mainitsit tuossa, että se rafla on elänyt aika paljon ja Henksun myötä myös, mutta mitä esimerkkejä siitä, että miten se on niin kuin muuttunut tässä vuosien varrella? No ihan ehkä puhtaasti sellainen niin kuin konkreettinen muutos siitä niin kuin ekasta vuodesta, miten sehän oli kaiken maailman koronaa ja meillä oli vesivahinkoja ja kaikkea tuollaista, mitkä nyt on niin kuin tietyllä tavalla läpikäytyjä aiheet, mutta sitten kun se tavallaan lähti käyntiin ja oli niitä asiakkaita, niin me huomattiin, että ei me pystytä ylläpitämään sitä, että me ollaan niin paljon auki tavallaan 6 päivää ja lounaat, että se polttaa loppuun, että sitten meidän piti tavallaan tehdä niitä valintoja, että halutaanko me niinku, tai sanotaan näin, että miten me pystytään nauttimaan siitä arjesta ja sitten ne oli sellaisia valintoja, että okei, että suljetaan lounas pois ja keskitytään siihen iltaan, että se on se, mitä me halutaan tehdä, että me halutaan niinku kestitä kivoja iltoja. Ja 6 päivän sijasta ollaan siirrytty siihen, että ollaan 4 päivää auki, jotta tavallaan ne päivät tuntuu edelleen siltä, että sinne on niinku kiva mennä tekemään ja siltä, että se ei mene vaan sellaiseksi, että tykitetään menemään. Se on ehkä sellainen konkreettinen. Niinku. Joo, sori. Miten se niinku toi kiinnostavaa, että miten teillä on niinku mennyt se, kun te olette ollut alusta saakka tosi suosittui, niin miten tavallaan noi aukioloaikojen muutokset, niin miten se on tavallaan otettu vastaan ja miten jengi on niin kuin löytänyt ne uudet ajat ja tavallaan miten se on niin kuin muokkautunut siinä mielessä se niin kuin mesta? No aina se tietysti vie niin kuin hetken, että ihmiset niin kuin kuulee siitä ja tajuu sen, että nyt on vähän erilaiset ajat. Joo. Kyllä niin kuin lounaan perään meiltä on kyselty, vielä tänäkin päivänä tavallaan kysellään jonkin verran, että ollaanko me niin kuin lounaalla auki. Tietysti kun pastaa lounaaksi, onhan se niin kuin silleen ihan suosittua ruokaa lounaalla syödä. Mut aika hyvin mun mielestä sit ne ihmiset on löytänyt sit ne ajat, kun me ollaan auki.
tietyllä tavalla. Ja, Joo. ja sit meillä on tullut siihen vähän sit siinä niinku sen myötä, että ollaan niinku illallisravintola, niin sit meillä on tullut siihen, niinku, että okei, on vähän alkupalaa enemmän ja on viinejä katsottu vähän tarkemmin siihen, mitä viinejä on ja kaikkea tällaista. Et sitten musta tuntuu, että siitä niinku, se on meille tosi kiva ja musta tuntuu, että noi niinku jengi dikkaa siitä myös, ketä käy meillä syömässä, että pääsee fiilistelemään ehkä vähän enemmän sitten. Että. Siistiä. Toi yksi mun mielestä, mikä on ollut niinku jotenkin aina tosi kiva teidän mestassa ollut se viestintä ja miten jotenkin aito se niin kuin yhteys on välittynyt sieltä tavallaan ihan vaikka Instagramin kautta. Et siinä on joku sellainen mun mielestä tosi fresh ote siihen, että jos vaikka tapahtuu jotain, että sanotaan, että nyt ollaankin yhtäkkiä tänään kiinni, niin jotenkin se tapa, miltä olette pystynyt mun mielestä kommunikoimaan, on tosi onnistunut. Ja se on ainakin mulle luonut sellaisen tosi niin kuin jotenkin lämpöisen fiiliksen ja tehnyt sellaisen jotenkin niin kuin tietynlaisen niin kuin spesiaalin siteeseen mestaan, koska se on niin kuin mun mielestä poikkeuksellista. Okei, hauska kuulla. Että tavallaan se on niinku pieni asia, että se voi vaan ilmoittaa jotenkin, mutta jos siinä on sellainen niinku oma soundi ja sitä ei niinku häpeile tietyllä tavalla sitä, niinku jotenkin sitä, että millainen on ja mitä on tapahtunut, vaan sanoo ne niinku suoraan, mutta jotenkin sillä että tiedätkö, tällaista elämää on välillä tai mitä vaan, niin sitten jotenkin se on niinku, siinä on ehkä helppo samaistua niinku monen ja ainakin musta on niinku tuntunut tosi aidolta. Siitä on tullut aina se niinku lisä ekstra fiilis jotenkin siitä niinku teidän mestaa kohtaan. Kivasti sanotettu, että siihen me pyritään, että se on niin kuin tietyllä tavalla antaa kuvan meistä ja niin kuin myös ihmisinä ja silleen, että tietyllä tavalla se on se meidän mökki, meidän koti ja meidän arki ja sellainen niin sit ei ehkä ikinä nähty mitään syytä niin antaa sit myöskään jotain erilaista kuvaa tai tehdä asioista virallisempia kuin ne on tai sillä tavalla, että joo, mutta joo, nasta kuulee, että se kolahtaa niin sanotusti. Perho liiketalousopistoon on jatkuva haku läpi vuoden. Nyt avoinna olevat haut ravintola-alan perustutkintoon löytyvät osoitteesta perho.fi. Joo, ja siinä on varmaan just sitä kanssa, että ei tollaisia niin kuin persoonallisia paikkoja mitenkään liikaa kuitenkaan sit niin kuin oo. Miten sä koet niin kuin nyt, kun kausta olette pyörittänyt sitä nyt yhteensä? Nyt meillä on Rafla ollut nyt sellaisen 4,5 vuotta about auki. Joo. On se jonkin aikaa tuossa, aika juoksee kyllä, aika juoksee. Miten sä koet tavallaan nyt, että teillä on niin kuin löytynyt ehkä sen oma rytmi ja se, että miten se tekeminen on edelleen niin kuin mieluisaa ja tavallaan asiakkaat on tietenkin löytänyt se niin kuin jo kauan sitten, mutta että nimenomaan se niin kuin ravintoloitsijan näkökulmasta, niin onko sulla fiilistä nyt, että esimerkiksi voisi avaa joskus jonkun toisen, jos sellainen kohta tulee, tai onko sulla mitään sellaisia ajatuksia? No siis ei ole kyllä sellaisia ajatuksia niin kuin toisesta paikasta tai sellaisesta, että yhdessä paikassa on meillä ihan mun mielestä kädet täynnä ja sitten jotenkin se sellainen huomion jakaminen niin kuin muualle niin tuntuu musta niin kuin tosi silleen niin kuin vaikealta ajatukselta, että se niin kuin mistä ne kiksit tietyllä tavalla saadaan, on mun mielestä se, että kuukausi kerrallaan mietitään aina yhdessä tuolla kimpas, että mitä meistä olisi kiva tehdä ja miten haluttaisiin viedä eteenpäin ja mitä haluttaisiin ehkä puolen vuoden päästä olla ja näin. Ja sit pystytään suuntaa se intohimo siihen ja miten me tehdään meidän arjesta just sellaista, että sitä on tietyllä tavalla
kiva elää, että se tuntuu kivalta elämältä eikä sellaiselta niin kuin liian kuluttavalta. Joo. Mutta nyt kun ei ole ollut mitään sellaisia isoja breikkejä, me oli viime vuonna, oli putkiremonttia siellä kaikkea, niin kaikki tuollaiset breikit tietysti aina vähän katkaisee ja toki ne antaa myös mahdollisuuksia suunnitella vähän tulevaa ja inspiroitua ja sellaista, mutta nyt me ollaan pystytty viimeinen vuosi olemaan aika silleen, miten voisi sanoa, normaalisti auki, pitää normaalit lomat normaaleihin aikoihin ja näin, niin nyt ollaan päästy kivasti sellaiseen tietyllä tavalla ehkä arjen rytmiin, mistä mä niin kuin itse nautin ainakin kovasti, että niin, toi on niinku kova duuni, toi keittiöduuni muutenkin siis sillä niinku duunina, että se on niinku, se kyllä, se on tärkeää muistaa just se lepo siihen, niinku, ja että varmaan pidemmän päälle hyvä veto. Miten sä koet, että niinku tai millaista on te menette mun mielestä aika paljon, tuntuu, että on niinku kausivaihtelut myös mukana teidän menussa, niin miten teidän se menusuunnittelu, tavallaan minkälaisia inspiksiä, mistä tavallaan haette niitä? No, niin kuin sanoit, se on aika kausiluontoista, että kuukausittain me niin kuin vaihdellaan sitä menuuta ja sit suuri osa just niistä niin kuin inspiraatiosta tulee tietysti niistä niin kuin raaka-aineista. Nyt se on mennyt enemmän siihen suuntaan just, että se on yksinkertaisempaa se ruoka ja ne raaka-aineet on siinä niin kuin isommassa roolissa. Yeah. Mihin on myös vaikuttanut, meillä on ollut just tosi hyviä kokkeja, kenellä on ollut tosi hyviä näkemyksiä ja viime vuosien aikana tuonut myös tosi paljon niin kuin sieltä tiimin sisältä tullut sitä niin kuin halukkuutta ja ideointia. Ja et se niin kuin yksinkertaisuus. Paljonhan me luetaan sitten niinku kokkikirjoja, tietysti nykyään somesta myös inspiroituu paljon muista paikoista, paljon niinku siitä, että mitä juttelee kavereiden kanssa ruuasta ja kaikki ne vaikuttaa, että se on sellainen tietynlainen kokonaisuus pääkopassa, mikä sitten niinku tulee ehkä siihen menulle, mutta enemmän niinku me ollaan ruvettu viime vuosien aikana nauttii siitä, että se ei ole niin kuin yksi henkilö, joka sitä ruokaa kehittää ja miettii, vaan se on niin kuin se meidän keittiöporukka ja sitten pystytään kaikki seisoo sen takana ja kaikki tavallaan haastaa sitä ruokaa, että okei, miten se voisi olla vähän parempaa ja, niin just. Ja sillä tavalla. Minkälaista roolia sitten tavallaan se raaka-aine kautta raaka-ainehankinta, onko teillä niin kuin haette sitten koko ajan niin kuin uusia tavallaan sellaisia tuottajia, niin kuin, tavallaan niin kuin testaatteko te erilaisia tyylijauhoja tai oliiviöljyä tai niin kuin, mitä kaikkea niin kuin tuommoista siihen taustalla tapahtuu? No niin kuin ehkä enemmän ja enemmän. Et me ollaan menty niin kuin aikaisempi vuosin niin kuin yksinkertaisemmin tietyllä tavalla. Sitten on ihan tälleen niin kuin tuttujen kautta, meidän niin kuin tiimin kautta löydetty sitten. No nämä on just Kuurna, Laura ja Tom niin kuin hyvä esimerkki sitten, että niillä on tämä kasvispuoti, mistä on nyt ruvettu sitten viimeisen vuoden aikana niin kuin saamaan tosi hyviä niin kuin raaka-aineita ja sitä kautta, mutta paljon ne tulee niin kuin raflatuttujen kautta sitten, että sä kuulet jostain, että okei, tuolta saa niin kuin tollasta ja tuolta saa tollasta. Yeah. Ja sitten sitä kautta lähdetään sitten niin kuin kehittää sitä omaa raaka-ainevalikoimaa, että okei, meillä voisi olla vielä vähän parempi toi ja vielä vähän parempi toi. Yeah. Mutta siinä meillä on myös paljon duunia niin kuin edessäpäin, että toi on sellainen myös suunta, mihin me halutaan tietyllä tavalla mennä ja ollaan puhuttu paljon siitä tiimin kesken, että tohon suuntaan me mennään, että me ei olla niin kuin valmiita tuossa mielessä todellakaan. Niin ei se varmaan ehkä ikinä ole tietyllä tavalla silleen, että sehän on yksi niistä. Ei siinä ikinä ole. Milloin tulee Goosebaarin pastakoulu? Pastakoulu? mä en tiedä, että milloin se tulee. Katsotaan, jos me... Kun se jotenkin tuo aikataulu on ihan sellainen, että se löytyisi vielä niinku sellaista
miten voisi sanoa, ylimääräistä niin Vetäkää joku gäppiä, missä... pop-up mielessä joku, niin sitten voi olla siitä lähteä uusi Joo, ei tuli vaan yhtäkkiä mieleen. Meillä on mä asutaan tässä Firenzen lähellä, niin, tai tunti Firenzestä, niin siellä on muutama semmoinen mesta, jotka sit pitää myös niin kuin pastakouluja sit siinä tilassa, niin sit tuli vaan heti mieleen, että teillä on lounas kiinni, eli siellä olisi periaatteessa tilaa, aikaa. Joo, siellä periaatteessa olisi. Siellä on toki sitten päivän pastat tehdään aamupäivällä siellä, niin kuin, että siellä, ehkä siellä voisi siihen vaan maksava yleisö kato viereen. Niin, niin yleisön ottaa siihen, mutta joo. Joo, no, on se joskus leikitelty ajatuksella, mutta ehkä meillä sitten on koitettu pitää asiat mahdollisimman silleen, miten voisi sanoa, keskitytään siihen raflaan ja siihen, että joo. Mutta joo, voin kuvitella, että teillä siellä päin on kyllä niin kuin, on pastaa ja pitäisi itsekin taas pitkästä aikaa reissaa vähän Italiaa päin, että joo, täällä ja kiertelee. Täällä on mielenkiintoista se, että sä meet niinku 100 kilsaa toiseen suuntaan, niin sitten yhtäkkiä ne sanoo, että teet näin pastataikinaa, sitten sä meet 50 kilsaa etelään, ja sitten on se, että missään nimessä tee niin sitä pastataikinaa. Yeah. että se on niinku, se on kyllä, täällä on niinku, täällä on tosi monta tietäjää. Joo. Onko sun niinku sieltä helppo löytää niinku hyvät pastapaikat ja ravintolat ylipäätänsä, että onko se ikään kuin helppo niinku skauttailla, mitkä on niitä hyviä, vai pitääkö olla tosi sisällä siinä niinku kaupungissa, että osaa ikään kuin hakea ne, vai miten se siellä verrattuna vaikka Helsinkiin niinku toimii? Että... No kyllä mä sanoisin, että siinä on tavallaan aika samatkin lainalaisuudet, että jos sä tuut turistina Helsinkiin, niin sä voit mennä tosi vääriin paikkoihin tietyllä tavalla syömään. Yeah. Ja se on yhtä lailla täällä, että meillä on tässä niinku, Pisa, Livorno, Firenze, kaikki tässä niinku puolen tunnin sisällä, niin niissä on kyllä, pitää kyllä silleen tietää, että keskimäärin sanotaan, että safka on niinku aina silleen mun mielestä aika hyvää, mutta sitten ne semmoiset ihan niinku top-mestat, etenkin sellaiset niinku rennot, perheen pyörittämät niinku mestat, niin, jotka on sitten tosi kovalla, niinku korkealaatuisia, niin niitä pitää vähän ehkä skauttaa tai tietää, että et Firenze meissä on sellainen, että siellä on niinku ympäri vuoden koko ajan ihan siis 1 miljoona turistia, ja niin sitten se tarkoittaa myös sitä, että sit siellä niinku, kyllä se laatu on mielestäni aika hyvä, mä oon jonkun verran käynyt niinku silleen vaan randomilla jossain paikoissa, niinku vähän tyliin jonkun Google-arvostelujen mukaan, jos jotkut omat suosikkipaikat on just silloin sattumat kiinni, mutta joo, ei se niinku, jotkuhan sanoo siitä aina, että Italiassa on vaikea löytää hyvää pizzaa, se on sellainen, niinku, ja mä jollain tasolla sen allekirjoitan, mutta sitten niinku, meillä on kylässä periaatteessa 1 ravintola, ja se on sillä aika hyvä. Esimerkiksi kaikki niinku, pastat on siellä niinku, sillä aika tikis. Ruoka on Italiassa, siellä on tosi erilainen rooli kuin Suomessa. Ehkä sitä kautta voi sanoa, että se niinku, ruoka on keskimäärin parempaa täällä ravintoloissa, koska se ei ole niinku vaan bensaa ja tavallaan sitä, että mistä saa niinku puhtia päivää ja mahan täyteen, vaan sillä on niinku sellainen sosiaalinen merkitys ja siitä puhutaan, ja Italiassa on sellainen sanonta, että, niinku, että kuinka hyvin me tunnetaan, eli niinku, syödäänkö me yhdessä. Että tavallaan, että jos sanotaan, että että me illallistetaan yhdessä, niin se tarkoittaa, että silloin tuntee aika hyvin jo toisen ihmisen. Niin paljon tällaista on niinku, mutta joo, se on siistiä mun mielestä nimenomaan, että Suomeen te olette ollut niinku noit mun mielestä ekoja tällaisia tämän uuden aallon italialaisen niinku vibin tuojia. Että eka oli ehkä toi pizza ja tavallaan se pizzabuumi ja muuta, mutta teidän jälkeenhän on tullut sitten niinku moni italialaisia rafloja ja sitten tuollaisia niinku pastamestoja. Joo, no kiva kuulla. Et ehkä se niinku, en mä tiedä, jotenkin
haluan ajatella silleen, että, tai mitä mä itse koen, niin mä tykkään mennä niin kuin ravintolaan tavallaan viihtymään ja nauttimaan tai juhlimaan. Ää, ja siihen se vaatii myös siltä paikalta tiettyä sellaista niin kuin välitöntä rentoutta. Että sitten, et joka paikkaan ei ole kiva mennä tietyllä tavalla, enkä mä haluaisi, että vaikka meille tulisi myöskään vieraat niin kuin arvioimaan sitä ruokaa välttämättä tai arvioimaan sitä paikkaa tai sillä tavalla, vaan tulisi nimenomaan pitää hauskaa ja et aina ei ole kyse siitä, että kaikki on niin kuin täydellistä tietyllä tavalla, vaikka siihen pyritään tietysti, mutta niin kuin silleen, että että ne ravintolat on kuitenkin, mä koen niin kuin kivat ravintolat kohtaamispaikoiksi, mihin ja mä haluan ravintola siitä saada sellaisen tunteen, että täällä mun on helppo niin kuin pitää hauskaa tietyllä tavalla, enkä joudu niin kuin miettimään, miten mä vaikka käyttäydyn siellä ravintolassa. Joo, voi olla niin kuin oma itsensä. Niin että jotenkin se niin kuin, ehkä monesti huomaa esimerkiksi jossain ulkomailla, niin kuin, että se on tietyllä tavalla vähän, just perheravintoloissa, niin se on vähän sellaista välittömämpää ja se on vähän sellaista, että mennään viettää sitä torstai-iltaa sinne ravintolaan ja niin kuin kokoonnutaan ystävien kesken ja sitten se hyvä ruoka juomaan isossa roolissa. Joo. Mutta Joo, se on kyllä totta ja mun mielestä niin kuin teillä se on onnistunut tosi hyvin se niin kuin välittömyys ja sellainen easy going vibe. Ja sen lisäksi tasalaatuisuus täytyy antaa kyllä vielä point sitä, että mä oon niin kuin aina, jokainen annos on ollut kyllä niin kuin top sillai quality, että se on mun mielestä aika harvinaista ja mä oon itse vielä, sanotaan tuosta mitä sanoit siitä, niin kuin, että raflas ei kaikki tarvitse aina olla niin kuin mun mielestä täydellistä ja muuta, mä sille allekirjoitan sen ja mä oon ehkä itse muuttunut siinä asiakkaana jonkun verran, että mä oon ollut ennen tosi nihilisti tai sellainen niin kuin supertarkka kaikessa ja sitten ollut vähän niin kuin, jopa niin kuin pilannut sitä omaa niin kuin ravintolakokemusta sit sillä, että on alkanut niin kuin vähän, ellei nyt muuta, niin sitten seuralaisille kertoa, että miten joku on tehty huonosti tai kylmä tai whatever. Ja vaikka olisi aihettakin, niin sitten lopulta, mitä se on, mitä sä sanoitkin hyvin, että se on niin kuin kohtaaminen ja se on niin kuin sosiaalinen event, jossa niin kuin tärkeintä on se kokonaisuus ja se tavallaan se fiilis ja muuta. Niin. Siitä tuli mieleen, että miten teidän niin kuin sulla on tuollainen unorthodox reitti ollut ravintoloitsijaksi sinne keittiöön, niin miten teillä menee esimerkiksi tuo rekryhomma? Teillä on ollut aina tosi kiva henksua siellä, niin miten tavallaan, minkälainen prosessi se yleensä on? No se on suurimmaksi osaksi, monet on tullut niin kuin tuttujen kautta meille, että on sit kuultu jostain, että on tutun tuttu, etsii hommia ja näin ja sitä kautta. Sitten me ollaan ollaan rekrytty sitten kun ollaan tarvittu lisää tiimin jäseniä. Noi on oikeastaan ne kaksi sellaista reittiä, mitä kautta jengi suurimmaksi osaksi meille sitten päätyy. Joo. Onko siellä taustalla niin kuin erilaiset, on ollut kokkikoulua ja sitten minkälaista kaikkea tavallaan polkua? On tosi erilaisia polkuja. Et suuri osa keittiöä tulee kokkikoulutaustasta, mikä on tietysti silleen luonnollista. Ja vaikka mulla itsellä on kokin koulutusta, niin mä koen sen tosi hyväksi. Se on niinku, jopa mua aina välillä vähän harmittaa, että se vaihe jäi multa niin kuin tekemättä. Ja kun kuulee niitä kivoja storeja, mitä jengillä on ollut perhossaan just näin, niin mä siitä niinku tavallaan kunnioitan sitä koulua paljon. Mutta on meillä myös niitä, ketkä sit on tullut enemmän siitä mun tapaisesta reitistä, että on sit vähän myöhemmällä iällä kokenut, että kokkaaminen on nasta juttu ja hakenut rafloihin duunia. Ja sit kun sieltä löytyy sitä paloa, niin se on myös aika makea nähdä tavallaan silleen, että kun se oppiminen tulee vähän erilaista reittiä ja se, niin
se on kans musta, mä jotenkin kunnioitan sitä myös itse tosi paljon, että Joo. Mut joo, kyllä se meillä, kun tiimiä rakennetaan näin, niin se, että on niinku kivaa siinä tiimissä ja on niinku hyviä tyyppejä, kenen kanssa on niinku kiva tehdä ja se, että me ollaan kuitenkin siellä päivittäin tekemässä ja näin, niin kyllä tuossa raflatyössä on niin paljon mustakin kyse kuin siitä, että miten hyvin osaa niinku teknisesti sen kokin työn, että se on niin paljon sitä muiden huomioon ottamista ja ihan peruskäytöstapoja ja kaikkea sitä, että kyllä se on niinku sellainen, niin kuin varmaan muissakin duuneissa pätee varmaan aika moneen alan sama homma, mutta Joo, siisti kuulla, joo, että on niinku, sitähän se on, ja mun mielestä mä kans kyllä rohkaisen kaikki, jotka on joskus haaveillut, niinku, että voisi työskennellä raflassa, niin ottaa vaikka teihin tai muihin mestoihin niin suoraakin yhteyttä johonkin lempipaikkaan, että yleisesti ottaen ravintoloissa on tosi värikästä jengiä silleen niin kuin monenlaisilla taustoilla, eli tavallaan se ei niin kuin, mutta tärkein oikeastaan se motivaatio ja se into siihen niin kuin ylipäätänsä tekemiseen ja olemiseen, ja just toi mun mielestä, mitä sanot hyvin, että muiden huomioon ottaminen, että tämmöiset peruskäytöstavat, niin niillä pääsee ihan hemmetin pitkälle. Kyllä, ja mä muistan silloin, kun haki itse just niihin ekoihin kokkiduuneihin ilman niin kuin minkäänlaista osaamista. Mä olin just himas paistellut vähän pizzoja ja sit mä just naivisti ajattelin, että ei vitsi, että mä oon ihan valmis mennä rafladuuniin, että mä osaan tehdä itse himas hyvän pizzan ja sitten sit siellä Linkos, mihin mä menin, siellä oli tällä Andras, mun edelleen tosi hyvä ystävä unkarilainen keittiömestari ja paljon kokeneempi ja näin, niin siinä se oli jotenkin kohtaamisena niin sellainen mun elämästä tavallaan erilainen, että okei, yhtäkkiä mun pitää niinku osaa puhua englantia totta kai ja mitä mä en ollut missään työpaikassa tai koulussa oikein tehnyt ja kaikki ne oletukset, mitä kokkaaminen on, niin meni niin kuin ihan silleen uusiksi, koska se on kotona ihan erilaista tietysti sitten verrattuna siihen toistettavaan ravintolatyöhön. Mutta sitten samaan aikaan jotenkin se fiilis, kun mä oon pelannut just noita joukkuepelejä koko ikäni, urheiluja ja näin, niin mä sain siitä vähän niitä samanlaisia niin kuin kiksejä tavallaan, että me ollaan sen porukan kanssa siinä iltaserviisissä. Aluksi mä en ollut tarpeeksi hyvä, mä en ollut tarpeeksi nopea, me ei oikein selviydytty siitä. Mä huomasin sen muun tiimin kasvoilta, että okei, nyt tää on vähän niin kuin nihkeä tilanne, että Saku tuolla hikoilee toi kaulin kädessä. Mutta sitten kun se onnistuu, sitten kun se natsaa ja sitten heitetään femmat siinä, niin että tästä serviisistä selvittiin, niin se on kyllä sellainen niin kuin, no makea. Se on tosi makea fiilis ja mä voin kyllä hyvin kannustaa. Et ehkä kokin työtä ja ravintolatyötä mun mielestä turhaan manaillaan, vaikka se on rankkaa, mutta sit jos haluaa työn, missä voi kokea niitä isoja fiiliksiä, niin kyllä mä koen sen silleen, että se on jotenkin tuonut tosi paljon sellaisia niin kuin ikimuistoisia iltoja ja sellaisia töissä, missä ei varmaan monessa muussa ammatissa niin kuin sitten taas saisi niitä tunteita. Että. Kivasti sanottu kyllä. Joo, ja samat fiilikset. Hei, ollut tosi kiva jutella ja kuulla Goose Barin menestystarinaa, ja mä toivon teille kaikkea hyvää myös jatkossa, ja kiitos, että pääsit tähän podiin vieraaksi. Joo, kiitos kutsusta. Oli hauska jutella, hauska tutustua. Joo, samoin joo, ja me ehdottomasti kaikki kuulijat, niin menkää Erkin kadulle Goose Bariin nauttimaan loistavasta ruoasta ja hyvästä fiiliksestä ja hyvistä viineistä ja muuta. Ja ei muuta kuin kivaa syksyn jatkoa sinne Tadiin ja ollaan yhteydessä. Voi myös.